Sori-tausta äänestää, joten drill siis. Mitäköhän äiti on tehnyt ruuaksi? Nyt mennään etsiä sitä ystävää, jonka mä tapasin silloin. Toivottavasti se löytyy, koska se on mulle tärkeä. Eikä tää. Oh my gosh. Mä etin sen niin paljon. Mäkin sua. Ihan näissä. You to care. I know I've said it before, but all of our bridges burned down. I've wasted my nights. You turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to call home. All of my change is spent on you. Where are the times gone, baby? It's all gone. Where are the plans we made for two? If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of it. One more stupid love song I'll be singing. I'm at a payphone. I'm at a payphone. Pieni hetki. Nyt pistetään vähän hiljemmalle musiikkia. Katso, hetki. Näin. Nyt on hyvä. Onko tässä mainokset? Voi juman suihkarit pätkii. Noin siis. Orpoa kotiin, niin siihen tulee vielä toi yksi jakso. Joten joo. Ja hetki pieni. Joo, siis. Joo, ja 2 päivään ei tuu nyt video, koska koska mä oon Ruotsissa, joten joo, ja oi, hetki pieni. Näin. Mä sain vähän aikaa sitten hirveän paniikkikohtauksen, koska mun laukku oli hävinnyt. Se oli sellainen valkoinen ihana laukku, jossa oli mun avaimet ja bussikortti. Ja bussikortillahan mä menisin sinne paikkaan, jos mun pitää mennä laivaan. No kuule, mä en sitten sitä löytänyt. Sitten mä soitin iskälle. Iska sanoi, mä oon kattotöissä, että soitan kohta. No, sitten se lähettää mulle viestin WhatsAppiin, että no joo, että soita mulle nytten. No, mä soitin sillä. Ja no, sit mä kysyin, että onko siellä, hui, sori. Kissa kaatoi lampun, tai ton tuolin. Niin joo. Sitten kun mä kysyin, että onko se laukku siellä, se sanoi, että ei mun mielestä se ole siellä, että mä katon sit kun mä oon kotona. No, kun se oli kotona, se niinku soittaa mulle ja sanoi, että se laukku on siellä. Mä olin niin iloinen, mä aloin pomppiin niinku näin. No, sä et mua äitiin nyt, ok. Äiti, mä löysin mun laukun.
tiskalla. Voi vitsi. Sillä oli niin pettynyt ilme, olisit vaan nähnyt. Niin no. Hyvä, että se laukku löytyi, koska mä en olisi alkanut maksaa mitään 300, tiedätkö, avaimista. Ja no mustikorttikin maksaa aika paljon siinä mielessä, että joo. Ja tää oli tällainen musiikkivideo. Sanokaa, jos haluatte lisää ja Nipsunkaan muuten tulee video sitten tossa 2 päivän päästä, joten moikka, nähdään! Ja muuten hyvää kesälomaa teille! Ja muuten kaikki katsojat, kiitos kun mä oon saanut niinku 10 tilaajaa. Tää merkitsee mulle niin paljon. 10 tilaajan spessu tulee sit Nipsunkaan, merkissänkaan. Joten joo. Moikka!